Moi. Nyt käydään läpi linnoitus, eli toiselta nimeltään tornitus. Linnoitus on sakkipelin alkuvaiheen tärkeimpiä ideoita, jolla turvataan kuningas sillä tavalla, että viedään se puistosta laudan keskusalueelta, missä se voi jäädä hyvin helposti alttiiksi hyökkäyksille. Linnoitus tehdään kuninkaan ja tornin yhteissiirrolla, eli siinä poikkeuksellisesti tosiaan liikkuu kaksi nappulaa samalla siirrolla. Jos tehdään tänne lyhyemmälle puolelle, missä kuningatar ei ole välissä, niin kyseessä on lyhyt linna. Jos linnoitus tehdään pitkälle puolelle, missä on kuningatar välissä, niin puhutaan pitkästä linnoituksesta. Ja käydään läpi muutaman esimerkin kautta, miten tässä linnoitukseen päädytään. Tämä on niin sanottu italialainen aloitus, mitä pelataan hyvin paljon, ja nyt valkea on valmistellut toimet tehnyt, eli saanut ratsujen lähetin välistä, niin se saa tehdä linnoituksen. Eli se voi liikkua nyt kuninkaalla kaksi ruutua ensin, ja sitten torni menee kuninkaan toiselle puolelle. Eli linnoitus tapahtuu näin. Linnoituksessa niin tämä muuri yleensä käytetään tai siis pidetään tuossa paikallaan tai siirretään sitä hyvin vähän. Eli ajatuksena on se, että suojaa hyökkäyksiä paremmin, että niillä sotilailla ei yleensä kannata lähteä liian pitkälle pelaamaan. Ja torni suojaa hyvin sitten kuninkaan kanssa tuota F2-pistettä näin niin kuin valkean puolelta ja vastaavasti F7 on mustan puolelta. Ja tämä itse asiassa on ihan tärkeä ajatus, että tämä muuri pysyy sillä tavalla suojattuna, että kuningas suojaa itse niitä sotilaita ja myös torni suojaa tuosta F2-sotilasta, niin silloin hyökkäyksiä on helpompi torjua. No, mustan puolelta voitaisiin tietenkin mennä myös lyhyen linnaan, mutta esimerkin vuoksi niin mä laitan laudalle aseman, missä musta menee nyt sitten pitkään linnaan. Ja kuningatar tosiaan pitää saada välistä pois, että pitkä linnoitus on mahdollinen. Ja nyt pitkässä linnoituksessa kuningas aivan samalla tavalla menee ensin kaksi ruutua tornia kohti ja sitten torni menee toiselle puolelle kuninkaan viereiseen ruutuun. Ja se tehdään samalla siirrolla kas näin. Ja niin kuin huomataan, niin kuningas jää tässä vähän ikään kuin tämän muurin reunaan. Ja toisinaan kuningasta siirretään sitten erillisellä siirrolla vähän tuonne pidemmälle, että saadaan se paremmin suojattua, mutta se ei ole välttämätöntä. Katsotaan sitten muutama esimerkki tilanteesta, jossa ei saa tehdä linnoitusta. Eli linnoitukseen liittyy muutamia sääntöjä. Ja otetaan ensin tämmöinen asema, jossa tulee shakki. Eli nyt on kaikki muut nappulat poistettu laudalta selvyyden vuoksi. Ja jos esimerkiksi olisi tilanne, jossa kuningasta shakataan, niin linnoitusta ei saa tehdä, vaan sakki täytyy torjua ensin ja sitten vasta linnoittaa, kun ei ole sakkitilanne päällä. Mutta jos siirtää kuningasta, niin linnoitusta ei saa enää myöhemmin tehdä, joten sakki pitää torjua jollakin muulla tavalla kuin kuninkaan siirrolla. Ja jos on siirtänyt myös, tai jos on siirtänyt tornia pelissä ennen linnoitusyritystä, niin sitä ei saa sitä linnoitusta tehdä. Eli sen takia on tärkeää muistaa, että ei saa siirtää kuningasta eikä sitä tornia, jolla linnoitus aiotaan tehdä. Sitten toinen tilanne on esimerkiksi tämän tyyppinen, jossa musta lähetti voi tulla vartioimaan sitä ruutua, jonka yli kuningas menee tai menisi linnoittautuessaan. Ja tätäkään tilannetta ei voi nyt hoitaa sillä, että linnoitetaan. Eli kuningas ei saa mennä myöskään uhatun ruudun yli linnaan mennessään. Tämä
uhkaus pitäisi jotenkin katkaista, ajaa joko lähetti pois tai tukkia tuo uhkaus viistorivi, niin sen jälkeen linnoituksen saa tehdä. Tornilla ei ole tällaisia rajoituksia, eli jos tornia uhataan tai torni menee uhatun ruudun yli, niin saa silti linnoittaa. Sellaiset tilanteet on kyllä hyvin poikkeuksellisia, mutta on ne teoriassa mahdollisia.